Lius. Jipi! Lyhyt liukumäki. Hei! Kipe, kipe, kipe! Hop, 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 hop! Mene! Kipe, kipe! Joo! Yes! Hyvä! Jee! Nyt on päällä. Noniin. Oikeesti. Onks varma, että se osaa ylhäällä? Noniin, hopi. Noniin, siitä. Onks sulla video valmis? Joo, on jo. Siitä vaan. Mä kiitän. Sitten jalat yli tuolla. Heitä nää jalat tuolta ylitse. Tee jokin jännä juttu siellä. No pystyt! Eipä liuu, kaikki muutkin meni. Kentsullakin, hei, se on paljon kapeampi. Jee! Tuu jotenkin jännästi alas. Hei mä tiiä! Fanni tukku! Älä oo Fanni siinä tiellä. Me pois siitä, me vaan toisella puolella. Noniin, hyvä. Nopeasti, sit tästä voi loppua akku. Joo, mene jo! Vauhtii! Nopeampaa, Iida, sä oot hidas! Nosta nyt kädet ilmaa. Noniin, teetkö vielä jotain? No, toi oli just hyvä! Noniin, alas, mä otan seuraavasti jo. Tee jo! No Fanni, me äkkiä pitää Kentsusta kiinni! Joo, mene jo! Noniin, hyvä. Lius sieltä kans silleen takaa alas. Shake it. Fanni ihana. Jee! Aloita nyt. Nuppu, älä tuu videolle. Senkin lurjus. Nosta kädet sille ilmaa vielä. Jee! Valu sieltä nyt. Toni, viimeiset pätkät oikeesti nyt käyntiin. Hei Iida, käyntiä. Mä annoin noin luvan, men yhden pätkää. Tää on pohjeessa äly.